No niin. Tervetuloa jälleen Ilpoisten piiriin. Kaikki te, jotka olette täällä paikalla ja te siellä ruudun toisella puolella. Me aloitetaan tänään rukoilemalla ja sen jälkeen muutama sana multa ja sitten meillä on muutama puhuja tässä. Meillä on Ulla, joka jakaa vähän sanaa, ja sitten on Mikko. Ja he voi itse kertoa sitten enemmän itsestään, jos haluavat. Jos mä pyydän meidän pianistin Irenen tähän rukoileen kanssani, niin päästään alkuun. Ennen kuin mä unohdan, niin kuitenkin haluan tuoda terveisiä Soilelta. Niin kuin näette, hän ei ole tänään paikalla. Hän on jakamassa sanaa muualla, ja hänellä on... Niin, hän on muualla Suomessa tekemässä tätä samaa työtä. Ole hyvä. Joo, kiitos Herra Jeesus siitä, että saamme tänään taas kokoontua sun rakkaiden kasvojen alla. Ja Herra, pyytää siunausta tälle illalle. Herra, näet meidät, mistä tilanteista ollaan tähän hetkeen tultu. Ja kiitos siitä, että haluat kohdata meitä juuri niissä asioissa, joissa me tänään oikein erityisesti sitä sun kosketusta tarvitaan. Haluamme myös pyytää, Herra, tähän alkuun anteeksi kaikkia semmoisia asioita, jotka on murehduttanut sun mieltä. Herra, näet ne teot ja sanat ja ihan ajatuksetkin, jotka ei ole ollut sun mielen mukaisia, joilla me ollaan ehkä loukattu toisiamme tai sinua. Herra, pyydetään, että on meille armollinen ja anna ne anteeksi, ne meidän pahat teot. Ja kiitos, että sä, Herra, haluat meille vakuuttaa tänäkin iltana sitä, sen ristin työn merkitystä, että Herra, sä kuljit sen kärsimyksen tien ristille sen vuoksi, että sä rakastit meitä niin paljon, että sä halusit meidät kaikki sun yhteyteen ja me saadaan luottaa siihen, että sun veri riittää tänäänkin antamaan meidän synnit anteeksi. Kiitos Herra, että saadaan myös tuoda kaikki semmoiset ehkä huolet, jotka nyt tällä hetkellä painaa, tai ilonkin aiheet sulle, ja pyytää, että Herra, sä tänä iltana kuulet kaikki semmoiset huokaukset, jotka lähtee tämän tilaisuuden aikana, tai ehkä on jo ennen tätä, Herra, lähetetty sinne sun luokse, että sä, Herra, kohtaisit meitä, ja lohduttaisit, Herra, koskettaisit myös parantavalla kädelläs ja Herra, myös niin kuin vakuuttaisit meille, että vaikka tässä on maailmassa myllerrystä, niin meillä ei ole mitään hätää sinussa, vaan sä, Herra, oot meidän kanssa. Ja vielä, Herra, halutaan tuoda sun eteesi kaikki meidän rakkaat, meidän perhekunnat ja Herra, sellaiset ihmiset, joiden puolesta ehkä erityisesti tänään rukoillaan, niin kiitos, että saadaan luottaa, että sä jokaisen rukouksen ja huokauksenkin kuulet Jeesuksen nimessä. Joo, kiitos Herra tästä mahdollisuudesta tulla yhteen. Ja Herra, kiitos siitä, että meillä on mahdollisuus kiittää asioista jo tänään. Moni asia on semmoinen, Herra, mikä ehkä me tuntuu vaikealta ja jotenkin tuntuu, että ne ei niin kuin millään lähde purkaantumaan. Ja Herra, voi olla, että ei ne purkaannutkaan meidän voimasta, mutta Herra, sinä voit. Sinä oot voipa. Ja semmoista asiaa ei ole meidän elämässä, mitä sä et voisi selvittää. Kiitos, Herra, siitä, että me saadaan etukäteen kiittää näistä kaikista asioista, mitä sä niin kuin hoidat meille. Sä oot pyytänyt yhtä asiaa meiltä, Herra, ja se on se, että me luotetaan sinuun, että me seurataan sinua ja että me totellaan, Herra, sinua. Me rukoillaan tänään kaikkien läsnäolien puolesta, mutta myös kaikkien niiden puolesta, jotka ei päässyt paikalle tai ei ole täällä eri syistä. Niin Herra, paranna niitä ihmisiä, jotka on sairaita ja anna toivoa niille ihmisille, jotka ovat menettäneet toivonsa ja jotka jotenkin niin kuin siitä huolimatta on kesä ja kaunista ja lämmintä, niin jotenkin tuntuu, että asiat
on niin pahasti solmussa, että eivät pääse eteenpäin. Niin Herra, anna heille lohtoa ja anna heille valoa tänä iltana. Anna sun henkes, niin kuin ilmestyä heille ja antaa se voima ja se tieto ja se varmuus siitä, että sinä olet ja sinä toimit. Sinä toimit heidän elämässä. Me rukoillaan Herra tämän illan puolesta ja siitä, että ne sanat, mitkä täällä tänään puhutaan ja ne rukoukset, mitä täällä lausutaan, niin ne on totta. Ne on totista totta ja ne tulisi suoraan ihmisten sydämiin ja että saisi niin kuin nimenomaan olla viesti Herra sinulta. Tätä me rukoillaan. Rukoillaan vielä yhdessä Isä meidän rukous. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntiemme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tästä on hyvä jatkaa ja oikeastaan niin kuin päästä kunnolla aloittamaan. Muutama sana ennen kuin mä päästän Ullan tänne puhumaan. Mä oon miettinyt muutamia asioita ja mulle tuli mieleen tämmöinen kohta Raamatussa, missä on matkaohjeita. Monet on ollut matkoilla kesällä ja on niin kuin vähän liikkunut muualla kuin missä normaalisti ehkä liikkuu. Ja tässä on semmoiset matkaohjeet, ne on otsikoitu jopa matkaohjeet apostoleille. Ja tämä on Matteuksen evankeliumissa 10. luku 7. jakeesta 10. jakeeseen. Ja mä luulen, että tämä on hyvin tuttu paikka monelle. Luen sen tässä nyt. Ja missä kuljettekin, niin julistakaa, että taivasten valtakunta on tullut lähelle. Parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita, puhdistakaa spitaalisia, ajakaa ulos riivaajia. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Älkää varatko vyöhönne kultaa, hopeaa tai kuparia. Älkää laukkua matkalle, älkää kahta paitaa, älkää kenkiä tai sauvaa, sillä työmies on ruokansa ansainnut. Tämä on tuttu paikka monelle ja tätä on helppo ymmärtää, mistä tässä puhutaan. Jeesus antaa ohjeita näille opetuslapsille, kun hän lähettää heidät toimimaan. Se, mitä hän tekee, on se, että hän oikeastaan, se on tämmöinen työnjako. Hän jakaa sitä tehtävää, mitä hänellä on ollut. Hän on parantanut ja hän on kohtanut näitä sairaita. Hän on tehnyt niitä ihmeitä. Ja jotenkin hän tuo sen heille ja sanoi, että te pystytte tähän. Se on teidän vuoro nyt. Tehkää teki. Ja tämä on semmoinen sekä kutsu että kehotus meille kaikille. Jos katsoo tätä niin kuin päällisin puolin, mitä asioita tässä niin kuin sanotaan, jos nyt sanotaan, että vaaditaan ihmiseltä, niin kyllähän se niin kuin vähän niin kuin rupeaa. Tulee semmoinen olo, että no ei tämä kyllä mulle voi olla. Kun tässä sanotaan, että parantakaa sairaita, no kyllähän me voidaan mennä sairaan luo ja ehkä meillä on tietoja ja taitoja, että me voidaan auttaa. Ainakin olla läsnä. Mutta sitten tulee tämä, herättäkää kuolleita. Tämä on semmoinen asia, jotka mä luulen, vaikka kuin uskossa me ollaan, niin tuntuu, että joo, me uskotaan siihen, mutta ehkä se ei ole mulle ei ole sitä armolahjaa.
Ja tietysti se on näin, että ihmeitä tapahtuu, mutta se on Jumala, joka toimii, ja me ei voida sitä päättää, ja me ei voida niin kuin tahdon voimalla sitä niin kuin ratkaista ja saada aikaan. Mutta nyt on näin. Mulle tuli ajatus, että moni ihminen on kuollut, vaikka elää. Ne on vähän niin kuin puut metsässä joskus, pystyyn kuolleita. Ja mitä se tarkoittaa meille muille, kun me kohdataan ihminen, joka on menettänyt toivonsa, joka on menettänyt uskonsa, joka on menettänyt asioita, joka niin kuin on merkityksellisiä ja on syy elää. Mikä on meidän tehtävä? Meidän tehtävä on herättää se, mikä on siinä ihmisessä. Se usko, se toivo, se ilo, se on meidän tehtävä. Kun me kohtaamme näitä ihmisiä, niin me ei voida vaan kävellä ohi tai jättää se kesken. Meidän kuuluu jäädä siihen ja herättää henkiin se kipinä, mitä siellä jossain on, vaikka sitä on vaikea nähdä. Jeesus kehottaa meitä puhdistamaan spitaalisia. No tänä päivänä meillä ei kauheasti ehkä meidän yhteiskunnassa ole spitaalisia, mutta kyllä meillä on ihmisiä, jotka on samassa asemassa kuin spitaaliset Jeesuksen aikaan. Ne ihmiset, joita ketään ei halunnut kohdata. Ne ihmiset, joka on semmoisessa asemassa, että kukaan ei halua mennä heidän luokseen. Kukaan ei halua koskea heihin. Kukaan ei syystä tai toisesta halua auttaa. Monta kertaa meillä on se asenne, että me autetaan kyllä, mutta me vaaditaan myös jotain. Et kyllä mä autan, mutta mä annan rahaa, mutta älä käytä sitä väärin. Kai sä ostat ruokaa tällä rahalla, kun mä annan. Meillä on ehtoja. Ja mä kysyn lyhyesti tässä nyt, että oliko Jeesuksella ehtoja, kun hän auttoi? Kysykö hän ensin, että lupaatko sä nyt tästä lähtien sitten hoitaa elämässä kuntoon ja sun taloudessa kuntoon ja lopetatko sä sen aineiden käyttäminen? Sanoko hän niin koskaan? Te ehkä muistatte paremmin, mutta mä en ainakaan muista semmoista. Jeesus paransi heti. Jeesus ojensi käden heti. Näin siellä sanotaan. Tässä oli muutama sana. Tästä olisi voinut puhua paljon enemmänkin, mutta mä nyt tähän jätän tämän tällä kertaa. Ja kutsun Ulla Kukkasen tähän kertomaan vähän. Niin, saadaan kuulla, mistä hän kertoo. Ole hyvä, Ulla. Salom. Kerron Jumalan lapsen tiestä ja mitä tarkoittaa Jumalan lapsen elämässä oikeudenmukaisuus, nöyryys, rakkaus ja rauha. On tärkeää ymmärtää, että kristinuskossa ei ole kysymys oikeudenmukaisuudesta. Kun Jeesus riippui ristillä, häväistynä, pilkattuna, ruoskittuna ja nauloilla lävistettynä, hän sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Se ei ollut oikeudenmukaisuutta, se oli uhrautuvaa rakkautta. Jeesus sanoutui irti oikeudenmukaisuuden ajattelusta ja toi tilalle jotain suurempaa, uhrautuvan rakkauden. Kristinuskossa sellaisena kuin me sen täällä maan päällä elämme todeksi, ei ole kysymys oikeudenmukaisuudesta, vaan uhrautuvasta rakkaudesta. Jos Jeesus olisi oikeudenmukainen, niin meidän kaikkien paikka olisi helvetissä. Mutta Jeesus uhrasi itsensä ja antoi anteeksi. Jos haluat olla Kristuksen palvelija, unohda oikeudenmukaisuus.
Jeesus on kutsunut sinut uhraamaan itsesi, ei vaatimaan oikeudenmukaisuutta. Jumalan lapsia on saatu rauhassa pilkata, piestä ja tappaa, eikä Jumala ole astunut alas taivaasta rankaisemaan vihollisiamme. Jumalan tahtoma rakastaminen on aivan jotain muuta kuin luulet. Se on rakkautta, joka sattuu. Se sattuu syvältä ja se myös vaatii. Se ei erottele ihmistä, tuo on rakkauden arvoinen ja tuo ei. Se sanoo, jokainen ihminen on rakkauden arvoinen. Niin Jeesuskin teki ja elämällään hän antoi meille mallin. Mikä on sitten syynä siihen, että meidän päiviemme kristinusko on kadottanut loisteensa ja vetovoimansa? Varmasti se, että on olemassa vain vähäisen eroa maailmanlasten ja Jumalan lasten välillä, kun on kysymys rakkaudesta, kärsivällisyydestä ja itsensä kieltämisestä. Meidän elämämme on muille valona, ei pelkästään sanat. Jeesus on nöyrä, ja hän on meidän esimerkkinämme siitä, mitä on nöyryys. Nöyryys ei ole hyve, vaan se on maaperä, jossa kaikki hyveet viihtyvät. Ne hyveet, jotka eivät ole kasvaneet tässä maaperässä, eivät ole minkään arvoisia. Herra muistutti lopun ajan seurakuntaa nöyryydestä sanoen, minä olen rikas, minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ylpeys ei anna suun vuoroa. Ylpeys haluaa tulla nähdyksi. Ylpeys tykkää puhua itsestään. Ylpeys luulee, että on ansainnut kaiken, mitä saa. Ylpeys ei tunne kiitollisuutta. Ylpeyttä ei voi neuvoa. Ylpeys ei pidä neuvojen seuraamisesta. Ylpeys kritisoi muita nostaakseen itseään. Ylpeys näkee oman tarpeensa ensin ja ylpeys asettuu yläpuolelle. Raamatusta löytyy niin, että periaate, jolla Jumala sanoo, sallin sinulle tämän särkymisen ja oman voimaisuuden kadottamisen kokemuksen, niin että voisit saada jotakin enemmän, niin että saisit uutta näkemystä, niin että sinun kokemusmaailmasi rikastuisi ja sinä voisit auttaa jotakuta toista samanlaisten asioiden läpi. Kadottaessaan löytää ja särkyessään tulee eheäksi. Särkymisessä joudumme luopumaan oman minän luulevaisuudesta ja antamaan kaiken Herran käsiin. Ja miten paljon löytyykään sellaista, mistä pitää luopua, ennen kuin hän voi antaa tilalle jotain uutta ja parempaa. Mutta särkymisessä on kuitenkin se ihanuus, että olet paljastettu ja sinulla ei ole enää mitään salattavaa, ja sen vuoksi voit olla vapaa kaikesta luulevaisuudesta ja oman minän toiveista. Sen tähden Jeesus sanoi kaikille, jotka tulevat hänen luoksensa, että heidän on ennen kaikkea opittava hänestä nöyryyttä. Nöyryys on voima itsensä kieltäymyksen tiellä. Se ei etsi omaa kunniaansa, vaan työntää sen luotaan. Ainoastaan korkeasta syntyperästään tietoinen ihminen voi palvella ja olla nöyrä. Jeesuksen elämänohje oli, ei palveltavaksi, vaan palvelemaan. Vai nöyrä ihminen voi palvella? Raamattu esittää Jeesuksen kahdessa muodossa, palvelijan ja karitsan muodossa. Kun yksi nöyrtyi, tartunta levisi kuin influenssa. Lämpö kohosi monta astetta ja tuhosi bakteerit kehostamme.
Kun meille tulee elämäämme myös tuskan hetkiä, nekin voivat olla Jeesuksen antamia mahdollisuuksia nöyrtymiseen. Tuskan läpi kulkiessa yksin on Jumala seurannasi, ja näissä hetkissä kokee Jumalan rakkauden lähempänä. Tämä on Jumalan lapsen onni, että hyvinä päivinä Jumala pyhittää ilon ja raskaina aikoina hän keventää murheen. Eli kun elämme lähellä Jeesusta, katselemme suunnatonta aaretta ja lähdettä, josta tulvii ehtymätöntä rakkautta, syntien anteeksiantamusta. Hänessä on kaikkea ja siitä hän antaa meille. Rakastamaan opimme Jumalan tavoin vain Jeesuksen seurassa. Rakkaus on kuuliaisuutta. Rakkaudesta sanotaan myös, että se iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Ihmisen tärkeimmät asiat voidaan jakaa kahteen osaan. Se on antaa ja saada rakkautta. Meillä on Jumala, Abba Isä, joka huolehtii kaikista lapsistaan. Hän on rakkaus, rakkaus, joka ei hylkää eikä jätä. Hän on lisäksi Jahve Rohi, Herra on minun paimeneni. Läsnäolo Jahve Jumalan kanssa täyttää se meidän rakkauden tarpeemme ja antaa samalla kyvyn ihmisten väliseen rakkauteen. Se, joka pitää Jumalan käskyt, hän rakastaa, sillä kuuliaisuudella hän johdattaa veljensä ja sisarensa Jumalan tielle, ja tämä on totista rakkautta. Tällainen rakkaus lopulta voittaa ja saa ymmärrystä osakseen, vaikkakin sitä koko elämän ajan pidettäisiin kovuutena. Ystävyys, joka ei lepää tällä perustalla, on vihollisuutta. Rakkaus on elämää. Ilman rakkautta ei voi elää. Meidän sydämemme on luotu rakastamaan. Jeesus osoitti elämällään, millaista rakkauden tulee olla. Ja rakkaus on ainoa käsky, jonka Jumala on antanut omilleen. Kun alamme rakastaa, alamme elää. Rakkaus on uudesti syntymän tuntomerkki ja meidän uskomme aitouden todistus. Se on Pyhän Hengen hedelmä. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Ei vain jotain, vaan kaikki. Usko on elämämme alku ja rakkaus sen päämäärä. Rakkaus johtaa myös kärsimiseen. Jeesuksen rakkaus saattoi hänet ristillä. Sen tähden voi se rakastaa, joka voi myös kärsiä. Ja niin kauan kuin odotamme saavamme rakkaudestamme kiitoksia, emme rakasta puhtain sydämiin. Rakkaus on rakastaminen lopulta hyvin yksinkertaista. Siihen ei tarvita omaisuutta, ei älyä, ei aikaa. Siihen tarvitaan vain sydäntä. Rakkaudesta ei voi myöskään tehdä mitään metodia. Emme voi mennä kadulle jakamaan kelloja tai koputtamaan ihmisiä olkapäälle niin kuin metodina. Mutta jos rakkaus kehottaa siihen, silloin pitää mennä. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Olisin vain kilisevä vaski, helisevä kulkunen. Vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhän ravinnoksi ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua hyödyttäisi. Rakkaus on ilmestynyt elämäämme Jesuassa, meidän Herrassamme. Hänellä, joka vie meidät avaralle paikalle
joka on pelastajamme. Vaikka emme aina tuntisi hänen läsnäoloaan, Jeesus on rinnallamme joka hetki. Hän sanoo, elä kanssani, omista rakkauteni ja ystävyyteni jokaiseen hetkeesi. Siellä, missä rakkaus palaa sydämissä, siellä vaikuttaa myös pyhä henki ja hänen tulensa. Tuota tulta eivät voi suuret vedetkään sammuttaa, eivät virrat voi sitä tulviinsa upottaa. Monet vaeltavat syvissä vesissä ja virtojen armoilla. Vaikeudet ja ahdistukset vyöryvät ylitsemme, mutta ei ole sellaista virtaa, joka voisi rakkauden liekin sammuttaa. Aina ja kaikkialla voimme rakastaa. Rakasta ihmistä sellaisena kuin hän on, niin saat hänet muuttumaan sellaiseksi kuin hänen tulisi olla. Hänelle sattui paha päivä. Huoli ja kassit täyteen. Riensitkö yhdessä kantamaan vai enensitkö kuormaa vielä yhdellä kivellä? Ihminen voi olla susi toiselle ihmiselle. Hän hyväilee ja kiroaa samalla kertaa. Siunattu on vain rakkauden käsky. Lähimmäistäsi kuin itseäsi. Rakkaudesta sanotaan, että se iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Rakkaus on totuutta ja rakastamaan opimme vain Jeesuksen Jeesuan kanssa. Rakkaus on kuuliaisuutta. Rakkaus on sitä, että joku tekee niin kuin Jeesus tekisi. Rakkaus on kyky rakastaa häntä, joka ei rakkautta ansaitse. Rakkaus on sitä, että joku palvelee, vaikka voisi asettua palveltavaksi. Rakkaus on vierellä, eikä kiirehdi pois. Se, joka rakastaa Jumalaa, tahtoo rakkaudellaan sitoa ihmiset Jumalaan, ei itseensä. Enkö rakastaisi, sillä hän on ensin rakastanut? Kun olemme nöyrtymisen kautta löytäneet kyvyn rakastaa niin kuin Jeesus, voimme myös saavuttaa Jumalan antaman rauhan. Jeesuksen seurassa saamme rauhan ja säilytämme rauhan niin kauan kuin olemme yhtä hänen kanssaan. Tätä rauhaa emme saavuta työn tai rukouksen tuloksena, vaan se annetaan meille niin pian kuin saamme hänen ikensä kantaaksemme. Ja seuraamme häntä. Raamattu puhuu rauhasta Jumalan kanssa ja Jumalan rauhasta. Rauha Jumalan kanssa, eli oman tunnon rauha, on lahja, jonka Jumala antaa syntiselle niin pian kuin tämä tulee ristin luokse. Jumalan rauha, eli sydämen rauha, on siunaus, joka saadaan, kun totellaan Jumalan käskyjä. Jeesus myöskin erottaa nämä kaksi asiaa toisistaan, puhuessaan levosta, jonka hän antaa niille, jotka tulevat hänen tykönsä, ja levosta, joka saadaan, kun seurataan häntä. Tiellä Jeesuksen askelissa saavutamme pysyvän rauhan sen tähden, että annamme Jeesuksen karitsana asettua, ei ainoastaan meidän ja meidän syntiemme väliin, vaan myöskin meidän ja päivittäisten valkeuksiemme väliin. Koskivat tämä sitten meitä itseämme, perhettämme tai Jumalan valtakunnan työtä. Hän, joka seuraa Jeesusta, ei voi odottaa ymmärrystä kaikilta. On olemassa teitä, jotka Jumalan lapsen täytyy kulkea yksin Jumalansa kanssa, niin kuin Abrahamkin kulki yksin poikansa kanssa Moorian vuorelle. On täysin luonnotonta, että Jumalan puoleen kääntynyt ihminen on huolten, kateuden ja helposti loukkaantuvan mielen vaivaama. Jos näin on, silloin puuttuu se sydämen rauha, joka ei ainoastaan käy yli ymmärryksen, vaan myös voittaa kaiken hädän. Paavali kirjoittaa tessalonikalaisille,
mutta itse rauhan Jumala antakoon teille rauhan aina ja kaikella tavalla. Voiko Jeesus todella antaa rauhan aina ja kaikella tavalla? Kyllä. Hän voi antaa rauhan niin tuskassa kuin ilossa, niin myrskyssä kuin tyvenessä, niin tappiossa kuin voitossa. Hän, jota seuraamme, on rauhan Herra. Niin kauan kuin etsimme rauhaa hänen ulkopuoleltaan, voimme minä hetkenä tahansa menettää sen, tai ainakin se häiriintyy. Rauha, jota voidaan häiritä, ei ole todellinen rauha. Vuodet vaihtuvat, elämän olosuhteet muuttuvat, mutta rauhamme ei muutu. Se ei muutu, niin kuin ei Jeesuskaan muutu. Ensin nöyryys ja palvelimen rakkaudessa ja kaikessa mukana Jumalan antama rauha. Sydämeni laulu on kiitoslaulu Herralleni. Ylistän häntä, sillä hän on antanut minulle jotakin, jota kukaan ei voi ottaa minulta pois. Se on hänen rauhansa, rauha, joka elää keskellä melua ja melskettä. Kiitos ja kunnia on sinun. Vain Jumalan sana, se seisoo yhä, se on viimeinen ja se on pyhä. Amen. Kiitos. Kiitos sulla. Me jatkamme nyt laulamalla pari laulua. Kahden maan kansalainen ja kiitos verestäsi Jeesus. Ja sanat tulee sinne seinälle. Ja sen jälkeen pyydän, että Mikko Laine tulee tänne näiden kahden laulujen jälkeen kertomaan meille, mitä hänellä on sanottavaa. Mä
mä kiitän tästä hetkestä ja mä kiitän, että sä olet meidän kanssamme täällä Martin kirkon Ilposten illassa ja edeltänne Raimo ja Ulla jakaneet täällä ja auta muakin nyt olemaan sun johdassasi tässä Jeesuksen valtavassa ihmeellisessä nimessä. Amen. Mä olen kysellyt ystävä semmoista kysymystä, että mitä tulee Suomessa tapahtumaan tulevina päivinä. Ja älkää nyt odottako, että minä osaisin vastata siihen, paitsi että mulla on yksi kirja Raamatussa, ihan sieltä kun Soille kysyi tätä iltaa alkukesästä, niin mielessä se on Vanhassa testamentissa 4 lukua sisältävä kirja. Jos teillä jollain on Raamattu täällä tai siellä netin äärellä, niin avatkaa ystävät Joonaan kirja sieltä. Mä en nyt enää muista, mikä siinä on ennen ja mikä on sen jälkeen, mutta kyllä se sieltä löytyy. Mulla on se paperissa. Täällä Joona sai semmoisen sanan, että alkaa. Joonalle, Amittain pojalle, tuli tämä Herran sana. Nouse, mene Niiniveen, siihen suureen kaupunkiin ja saarnaa sitä vastaan, sillä heidän pahuutensa on noussut minun kasvoini eteen. Täällä Raimo jo kertoi tästä apostolien matkakäskystä, niin Joona teki ihan täysin vastakkain. Kun hänen piti lähteä Niiniveen, niin hän lähtikin Tarsiseen. Ja nyt oppineet on eri mieltä, että missä se Tarsis on, mutta joka tapauksessa se oli eri paikka, mihin Herra hänet kutsui. Ja mitä siitä seurasi? Ulla puhui täällä myrskyistä, niin siitä seurasi myrsky Joonan elämään. Ja täällä luetaan 4. jae. Mutta Herra heitti suuren tuulen merelle, niin että merellä nousi suuri myrsky. Ja mä olen ystävät ajatellut, että on ainakin kahdenlaista myrskyä. Toinen on tämä Joonan oman tahdon myrsky. Ja toinen on se, kun Herra sanoo, menkäämme vastarannalle. Ja mulla, kun mä olen tätä iltaa tänään niin kuin suunnitellut ja valmistautunut, niin tunnustan, että on tuntunut, että on myrskyä ollut myrskyn jälkeen. Kun yksi myrsky on loppunut, niin toinen on alkanut. Ja tuntuu, että ne on ollut niin kuin mitoitettuja, mutta ne on ollut myös ajoitettuja. Ja joku pastori, nyt tulee mieleen, Mika Yrjölä on puhunut paljon myrskyn tehtävistä, kun hän on ollut merellä paljon, mutta mä sanon vaan 2, mitä mä olen ajatellut, mitä myrskyn tehtävä on. Toinen on puhdistaa meitä ja toinen on koetella. Ja mulla on ollut ihan semmoisia fyysisiä oireita, joissa on tullut se Paavalin kohta mieleen, jossa hän sanoo, että teitä ei ole kohdannut mikään inhimillinen kiusaus, mikä muu kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on uskollinen, eikä hän salli teitä kiusattavan yli voimien, vaan salliessaan kiusan, hän on valmistanut myös siitä pääsyn, että te kestätte. Onko tämä ystävä totta? Onko se siinä koetuksen hetkessäkin totta? Ja mä ajattelen, se Paavalin kohta, tämä on 10. luvussa korintolaiskirjeessä, niin puhuu näistä Israelin kansasta siellä erämaassa. Ja hehän joutui koko ajan niin kuin erilaisiin koetuksiin toisessa jälkeen. Ja musta tuntuu, jos mä oikein olen ne lukenut, niin ne ei selvinnyt yhdestäkään koetuksesta ilman nupinaa ja narinaa. Ja mun täytyy tunnustaa, että mun lihallinen Mikkoni on ihan tämmöinen Israelin heimolainen. Että se tekee ihan samaa, mutta oliko Herra valmistanut jokaisen tilanteeseen siellä erämaassa? Oliko hän, te voitte lukea, hän oli valmistanut pääsyn ihan jokaiseen. Ja sen kontekstin alla Paavali sanoo, että Jumala on valmistanut näistä koetuksista myös pääsyn. Mutta sitten
mitä tässä myrskyssä tapahtui Joonan kohdalla. Musta tuntuu, että Joona oli niin kuin tottunut itsestäänselvyyteen sen Herran kanssa, että nämä merimiehet ja sitten myöhemmin niiniveläiset, he kunnioitti paljon enemmän Herraa kuin itse Joona tässä näin. Mutta tässä sanotaan viides jae. Niin merimiehet pelkäsivät ja huusivat avuksi itse kukin Jumalansa, ja he heittivät mereen tavarat, mitä laivassa oli keventääkseen sitä, mutta Joona oli mennyt alas laivan pohjalle ja pannut maata, ja tässä sanotaan, ja hän nukkui raskaasti. Ja mä en tiedä, jos joku tässä mun pikkupuheessani on humoristinen, niin jotkut käännökset sanoo, että Joona kuorsasi siellä. Ja nyt kun ystävät, maailma myllertää myrskyä, nukunko minä, nukutko sinä siellä veneessä? Ja Paavali sanoi, että jo on hetki teidän unesta nousta ja sitten yö on pitkälle kulunut, päivä on lähellä. Nyt ei ole aika enää, ystävä, kuorsata siellä. Mutta samaan aikaan, kun miettii Joonaa, Joona nukkui siellä, niin kuka muu nukkui veneessä? Jeesus nukkui veneessä. Ja mä itse, kun puhuin näistä myrskyistä, niin kun mä tänään aamulla heräsin tähän päivään, niin mulla oli tunnemaailma semmoinen mylläkkä. Ja mä ajattelin, että mä oon pitkään aikaan, Herra, niin kuin jännittänyt puhujatilannetta, että minkä takia mä näin jännitän nyt. Ja mä ajattelin, että otanko mä jonkin ystävän yhteyttä vai miten. Ja yritin sitä saada, niin kuin, täällä puhuttiin rauhasta, niin siihen rauhaan. Ja se ei onnistunut millään. Sitten mä menin tähän Markuksen kohtaan, missä Jeesus kertoi, tai kerrotaan Jeesuksesta, että hän nukkui siellä veneessä. Ja kun hän nousi sieltä herätettyään, niin hänellä oli valta yli sen myrskyn. Ja kun mä tämän olin lukenut, menin polvilleni sinne sängyn viereen, mä koin, että Pyhä Henki puhui mun sydämelleni tiettyjä tosi vahvoja, niin kuin kipeitä paikkoja. Ja mun myrskyni silloin aamulla tyventyi sen Siljan tien. Eli mä en tiedä millaisessa myrskyssä sinä, ystävät, olet, enkä mä pysty sitä varmaan tyynnyttämään, mutta on yksi ystävä, joka pystyy. Sitten tämä Joona, vaikka hän oli tämmöinen niskoitteleva, kiukutteleva, ja paljon sitä mä löydän omasta sydämestäni myös, niin hänessä oli jotain, mikä oli myös niin kuin voi sanoa niin kuin melkein kadehdittavaa. Ja yksi oli, että hän ei silmän räpäystäkään epäillyt Herran olemassaoloa. Ei missään vaiheessa, ei siellä kaukana Israelista, ei kaukana niin kuin Herran tahdostakaan. Hän ei yhtään epäillyt. Ja sitten toinen, mitä mä olen pitkään miettinyt, ystävä, mikä oli Joona, niin mä olen ajatellut tätä, että rukouksesta, että se olisi ihan hyvä, että joku tuolla kuulee, kun itse rukoilee jotain näitä pyyntöjä ja anomuksia. Mutta jos sä luet esimerkiksi Joonaan kirjaa, niin Herra puhuu, hän keskusteli ihan Herran kanssa. Niin onko tämä, ystävät, mä kysyn tänä päivänä mahdollista, että sä keskustelet niin kuin Joona. Jos me luetaan Uutta testamenttia, siellä sanotaan, että hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Eli jos hän on joskus Joonalle keskustellut, niin onko se meille liian vaikeaa ajatella, että hän voi meillekin keskustella. Ja mulla on yksi sellainen kirja, minkä mä just luin, ja se kertoo nuoresta kaverista, joka nuorena miehenä, kun hän oli lukenut Mooseksesta, niin hän sanoi, että hän haluaa saman yhteyden, mitä Mooses puhuu, niin kuin mies toiselle miehelle siellä. Mä luen sulle, mitä tämä nuori mies koki Pyhän Hengen sanovan hänelle. Jos sinä opit minun kirjoitetun sanani ensin, minä tulen puhumaan sinulle useammin, kuten pyysit. Eli
tämä on se meidän aakkoset tässä näin. Ja tätä vastaan, sanaa vastaan Herra ei puhu, mutta mulle tämä niin kuin avaa kaikissa meidän ongelmissa. Me voidaan tuolla ne Herran tykö, Herran huomaan. Tänään yksi nimeltä mainitsematon ystävä kertoi, en tiedä saanko mä kertoa tämän, oli tietokoneongelma hänellä, niin ihan surkeissaan tämä ystävä. Ja sitten kun hän oli, rukouksessa vai et, niin oli kuullut, että mene sinne ja sinne, löydät sieltä. Tämmöisen täsmäohjeistuksen tämä ystävä oli saanut siihen hänen tilanteensa. Ja kuin monta kertaa hän oli yrittänyt kaikista niistä eri, niin sieltä Herralta tuli vastaus tähänkin tilanteeseen. Ja sitten toinen, missä Joona oli ihan esikuva Jeesuksesta, niin hän vapaaehtoisesti antautui kuolemaan toisten edestä. Tosin se oli hänen syytään itse, kun tässä sanotaan, ottakaa minut ja heittäkää minut mereen, niin meri teille tyventyy, sillä minä tiedän, että tämä suuri myrsky on tullut teille minun tähteni. Ja sitten Joona vaipui tosi syvälle toinen luku, ihan sinne maan pohjiin ja syvyyksiin. Ja mä olen miettinyt, ystävät, omaa historiaani, miten noin parikymmentä vuotta sitten mulla oli tosi syvä laakso. Ja oikeastaan tämän kirjan, mitä mä nyt mainostan taas uudestaan, niin mä sen niiden syvien laaksojen aikana niin lähdin tutkimaan, että miten nämä asiat voi tehdä toisella tavalla. Ja avauduin omaa sydäntäni myös toisille. Ja siitä lähti prosessit eteenpäin. Ja yksi tulos on, tästä kirjasta ollaan menty toivon mukaan vielä eteenpäin, mutta tämä kirja on ollut semmoinen, mikä mua lohdutti viime vuonna talvella, kun mä kävin taas semmoisen tiettyjen erinäisten laaksojen kautta masennusjakson, niin mä kävin aika paljon mun omaa kirjaani lävitte. Ja sitten Joonalle tuli kolmas luku, kolmas luku, ensimmäinen jae. Joonalle tuli toistamiseen Herran sana. Eli Joona sai toisen mahdollisuuden, niin kuin monet Raamatun henkilöt on saanut toisen. Ja mä en olisi tässä, jos en mä olisi saanut toista mahdollisuutta useampaan kertaan. Ja sitten Joona käveli kaupungissa aluksi yhden päivän matkan saarnasi sanoen, vielä 40 päivää ja Niinive hävitetään. Se oli lyhyt ja ytimekäs saarna. Ja Niinive hävitetään kirjaimellisesti kääntää ylös alaisin, tuota ihan perustukseltaan. Ja toisen kerran Raamatussa tämä hävitetään sana on, kun mainitaan Sodoma ja Gomorra. Ja mä kipuilin kotona, että miten mä voin tämän sanoa, niin mä koin, että emme voi, ystävät, vesittää tätä sanaa, mutta se mitä me tuodaan, niin tuodaan laupeudella. Ja mä olen paljon itse saanut anteeksi, mutta tässä oli niinku tiukka paikka Niinivellä, mutta ajatelkaa sitä Jumalan armoa, jos olisi 10 vanhuskasta ollut, niin Sodoma ja Gomorra olisi selvinnyt. Mutta mitä tapahtui Niinivessä? Ja häntä kuningas huudahti, kuninkaan ja hänen ylimystensä määräys kuuluu, älkööt ihmiset, älkööt eläimet, raavat ja lampaat, maistako mitään, käykö laitumella tai vettä juoko. Ja jos joku sanoo, että on satukirja, niin ennen vanhaa ainakin Englannissa, kun suurten miesten hautajaiset, niin siellä hevoset puettiin mustiin. Ja vielä on jäänyt semmoisia assyrialaisia lähteitä, joissa mainittiin paastoissa, että eläimetkin osallistui siihen. Semmoisia jotain amuletteja on löytynyt. Ja sitten kuningas jatko, verhoutukoot ihmiset ja eläimet säkkeihin, huutakoot väkevästi Jumalaa ja kääntykööt itse kukin pois pahalta tieltänsä sekä väkivallasta, mikä heidän käsiensä tahraa. Ja sitten mä olen kirjoittanut tänne, Niiniveen kuninkaan käsky,
huutaa väkevästi Jumalaa ja kääntyköön itse kukin pois. Onko se, mä lisäsin itse, onko esimerkillistä meillekin tämän ajan Suomessa? Ja miten kävi? Voiko Jumala muuttaa mielensä, kun Jumala näki heidän tekonsa, että he kääntyivät pois pahalta tieltänsä, niin Jumala katui sitä pahaa, minkä hän oli sanonut tekevänsä heille, eikä tehnyt sitä. Sitten seuraa Joonan tämmöinen, mä sanon vähän, jos joku rukous on tyhmä, niin tämä oli Joonalta nyt tyhmä rukous. Ja hän rukoili Herraa ja sanoi, voi Herra, enkö minä sitä sanonut, kun oli vielä omassa maassani. Siksi hän minä ehätin pakenemaan Tarsiseen, sillä minä tiesin, että sinä olet armahtavainen ja laupias Jumala, pitkämielinen ja armossa rikas, ja että sinä kadut pahaa. Joonalla oli jotain tietoa Jumalasta. Ja ennen kaikkea se, että hän armahtaa, hän on laupias, hän on pitkämielinen, mutta niin kuin täälläkin on mainittu, sanaa totuutta hän ei maininnut ollenkaan. Ja sitten mä vielä käyn jotkut asiat tässä loppua kohden, että tämän Joonan profetian sana ei toteutunutkaan sitten, ei Niinive hävitettykään. Mutta niin kuin mä sanoin, että tässä on niin kuin sanaleikki, niin tämä hävittää sana voidaan, sillä on toinen merkitys, että Niinive kääntyy ylös alaisin, joka voi tarkoittaa yhden lähteen mukaan muutosta parempaan, reformaatio tämmöinen vieraskielen sana. Eli voiko Suomi vielä kääntyä, ystävät, ylös alaisin? Niin kuin Niinivelle kävi. Yhdessä kohtaa taas tämä onneton Jumalan mies Joona, niin hän ei sinne mennyt armon evankeliumia julistamaan. Siinä hän teki virheen taas. Ja Joona olikin semmoinen melkoinen tuomion profeetta, kun Herra haluaa pelastaa. Ja mä luen täältä Hesekielin kirjan kohdan. Mun piti olla se täällä, hetkinen, tosta välistä. Olisiko minulle mieleen jumalattoman kuolema, sanoo Herra, Herra, eikö se, että hän kääntyy pois teiltänsä ja elää? Jos sä, ystävä, tänä päivänä elät kaukana Herrasta ja sä tiedät vähän niin kuin Joona, että on Jumalan tahdossa, niin tänään hän kutsuu sinua. Tänään hän haluaa vetää sua puolensa ja että sä voit tehdä kääntymyksen hänen puolensa. Ja niin kuin Joona oli siellä merenpohjassa asti, niin sieltä asti Herra nosti Joonan ja sinutkin. Ja sit mä hyppään ton, tässä olisi monta aihetta, mutta meillä kulkee toi kello eikä se pysähdy. Mutta sit Joona Joonalle Herra sanoo, onko vihastumisesi oikea? Ja Herra sanoo sen kahteen kertaan, mikä mulle merkitsee, että se on tosi tärkeää. Ja jos joltain kysyy, että oletko sä vihainen, ja toinen on, mikä vihainen on, kun mä olen kunnon kristitty. Anteeksi, mä en ole mikään näyttelijä, mutta te ymmärrätte. Joku täällä on kuitenkin, niin kuin Jaakoppi silloin, muistatte ehkä, kun Laapan tuli penkomaan hänen tavaroitaan, niin siinä purkautui Jaakob parassa niin vuosikymmenien kauna ja katkeruus. Ja niin meilläkin, ystävät, uskovinakin voi olla semmoisia. Ja yksi sielunhoitaja sanoi, että jos on auto, mä en ole muuten koskaan omistanut autoa, että mä tiedän kauheasti, on ajokortti kyllä, mutta jos sun merkkipalo palaa autossa, niin et sä ota sorkkarautaa ja lyö sitä merkkivaloa. Näin paljon mäkin tiedän. Mutta sama on niin kuin vihastumisellakin. Mulla oli ei kauan aikaa sitten, kun mä olin niin suuri raivo mun sydämessäni nousi, että mun olisi tehnyt mieli, kun mä olin mustikoita perkaamassa, niin heittää kaikki ritilät menemään. Mä en tehnyt sitä, se ei olisi ollut viisasta, mutta ystävät, mä kysyin, että mistä tämmöinen ihmeestä tuli tämmöinen reaktio mulle. Ja kun mä mietin sitä,
niin mä en kertonut kaikkea, mitä siinä tapahtui, mutta vastaavallainen tilanne oli tehty mulle joku vuosi sitten erässä tilanteessa. Eli se avautui tämän kiukun puuskan alta. Ja sitten mä sanon, täällä sananlaskussa sanotaan pikavihainen tai äkkipikainen kuumapää, mies nostaa riidan ja kiukkuinen, helposti kiivastuva, raivostunut, vimmastunut, tässä on vähän eri käännöksistä, tulee rikkoneeksi paljon. Ja tämä on sananlasku 2922 ja sananlaskussa 2224 sanotaan, että tällaisten kanssa ei kannata edes tai pidä edes seurustella. Ja se, jos meillä on paljon vihaa kaunaksi jääneenä sydämessä, niin se voi ihan meidän fyysiseen terveyteen vaikuttaa. Ja sitten tulee niitä tulivuoren purkautuksiakin helposti. Ja me voidaan näihin jooniin loukkaantua, mutta aarre, ystävät, on kätkettynä saviastiaan. Ihan meistä jokainen, kuka täällä näytillä esillä on, niin tämä aarre on kätketty saviastiaan. Ja nyt mä heitän tähän loppuun, että mikä on sinun Niinivesi. Monia joonia valmistetaan valan vatsoissa. Niiniven kaupungille näin radikaali muutos oli mahdollista. Entä Joonalle ja entä Suomelle? Ja sitten semmoinen taustatieto vielä, että ennen kuin Joona oli mennyt sinne Niiniveen, niin historia tietää, että siellä oli ollut nälänhätä, sisällyssota ja vielä pahaenteinen auringon pimennyskin. Eli ne valmisti sitä, ja sitten kun tuli tämä ystävä, mä luulen, että se oli vähän kalan tai valaan minkä hapoissa hiukan Joona kanssa, ja tuli julistamaan, niin se teki vaikutuksen. Mutta sitten ihan vielä yksi sana, tai nyt mä kakistelen, elikkä Herra, kiitos siitä, että sä nämä viimeiset sanat vielä autat mua. Mä tähän asti melkein onnistuisin ja nyt tuntuu, että vieteri loppuu, mutta mä sanon kaksi asiaa. Että kaiken tämän Joonan kiukuttelun keskellä, tajutaanko me se, hän oli Jumalan rakastama. Koko ajan Herra kohtasi häntä, puhui hänelle, nosti siellä kalanvatsasta, kuunteli häntä, kuunteli pitkämielisyydellä, kun te voitte lukea ne loppuluvut, kun Joona tosissaan kiukutteli. Ja mä olen itse huomannut sitä kiukuttelua omassa sydämessäni myös. Ja Joonan merkitys suomeksi on kyyhkynen. Ja se, jos te luette korkeaviisuutta, niin se kuvaa sitä rakkautta. Joona oli todella rakastettu, mutta sitten vielä Joona tuli, tai sanotaan näin, että Joonan kotipaikka oli lähellä Nasaretia. Ja mun tekee vielä tähän loppuun lainata erään henkilön sanoja, joka myös on Nasaretissa. Ja tämä on Matteus 12.39, mutta hän vastasi heille ja sanoi, tämä paha ja avionrikkoja sukupolvi tavoittelee merkkiä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin profeetta Joonaan merkki. Sillä niin kuin Joonas oli meripedon vatsassa 3 päivää ja 3 yötä, niin on myös ihmisen poika oleva maan povessa 3 päivää ja 3 yötä. Niiniven miehet nousevat tuomiolle yhdessä tämän sukupolven kanssa ja tulevat sille tuomioksi. Sillä he tekevät parannuksen Joonan saarnan vaikutuksesta. Ja katso, tässä on enempi kuin Joonas. Ja mä olen nyt kunnon saarnaaja, kun mä vielä yhden pykälän sanon. Ja se tuli tuossa meidän automatkassa mieleen, kun meille tuli niin kuin noista nuorista puhetta, kuin hukassaan Raimo ja Irene koulumaailmassa varmaan tietää ja on kosketuspintaa, kuinka hukassa on. Niin mun tekee mieli sanoa tämä viimeinen jae Joonasta. Tämä on Herran sanat. Enkö siis minä armahtaisi Niiniveä, sitä suurta kaupunkia, jossa on enemmän kuin 120 000 ihmistä, jotka eivät vielä tiedä, kumpi käsi on oikea, kumpi vasen, niin myös paljon
eläimiä. Tällainen Herra meillä on. Me olemme tämmöisiä joonia, mutta tällainen Herra meillä on. Ole siunattu Jeesuksen kalliissa nimessä. Aamen. Sanoko kukaan aamenen? Hyvä. Kiitos Mikko. Sinne tuli paljon asiaa ja oikeastaan ainoastaan yksi asia, se tärkein kaikesta. Mistä on kyse? Jeesuksesta. Ja jotenkin tuli, se on jännä, kun kuulee tämmöisiä puheita, niin on tiettyjä asioita, jotka jää niin kuin mieleen niin kuin ihan kirkkaasti ja ne jää niin kuin elämään. Ja tästä puheesta niin jäi mieleen ainakin yksi asia, mitä kuuluu tehdä, kun merkkivalo rupeaa palaa autossa. Sorkkaraudalla tai vasaralla vetää täysillä. Onko se oikea ohje? Korjaantuuko auto sillä? Ei. Vaan siinä on niin kuin suhtauduttava vähän eri tavalla. Ja Jumalan johdatuksessa on hyvä kulkea. Ja me kuultiin tässä, että ei se ole helppoa. Joonalla ei ollut helppoa. Hän hermostui. Ja mä voin omasta, sä nyt näytit itseäsi monta kertaa tässä ja samaistut tähän Joonaan niin kuin tilanteeseen monella tavalla, niin kyllä mä voin käsi sydämellä sanoa, että kyllä ihan samassa tilanteessa on. Että. Mutta se hieno asia on se, Joonalla, Daavidilla teki virheitä, teki suuriakin virheitä, kiukutteli ja oli hankalia, mutta hei, Jumala ei koskaan jättänyt heitä yksin. Jumala nosti, Jumala auttoi, Jumala kääntyi heidän puoleen. Ja niin hekin sai tämän armon. Eli kiitos Mikko. Tämä oli mahtava kuulla. Nyt me lauletaan. Yksi laulu, Lähde Jumalan. Ja sen jälkeen pyydän, että Maarit lukisi kiitosaiheet. Lähde Jumalan puoleen,
Kiitos aiheita. Sain tehtäväkseni tänään lukea, kun soille on muualla. Kun mä katselen teitä sinne, niin mulle tulee heti kiitosmieli siitä, että täällä on niin monia tuttuja kasvoja jo joidenkin vuosien aikana, kun on saanut täällä olla tässä Ilpoisten piirissä. Ja todella olen tosi kiitollinen siitä, että mä oon saanut olla täällä palvelemassa, mutta saanut paljon ravintoa näissä illoissa. Se on ollut todella vuorovaikutteista saada palvella. Ja tänäänkin, kun nämä rakkaat ystävät Ulla ja Mikko tästä Ilpoisten piiristä, niin saivat vuoronsa puhua, niin koen, että se oli niin Jumalan sydämeltä ja kosketti minua kovasti molemmat sillä lahjalla ja Herran virtauksessa. Aamulla luin tämän Raamatun paikan, että älkää mistään olko huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoilen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja näin on rukouslappuja laitettu ja niitä on tullut sähköpostiinkin ja tulee vielä lisää varmaan, kun soille tuolta sitten tulee seuraavalla kerralla. Tässä on kiitosaihe Herralle. Meidän talossa oli paha homeongelma, josta kärsimme 2,5 vuoden ajan erilaisilla oireilla. Sitten Jumala lähetti uskovaisen miehen korjaamaan ongelman ja hän sai sen täysin korjattua. Kiitos Jumalalle. Tiedän, että on aika monilla näitä ongelmia ja näin Jumala voi ehkä sinunkin kohdalla, joka on tämä ongelma, niin samalla lailla lähettää uskovan ystävän, joka alkaa hoitaa myös tätä asiaa. Kiitän taivaan Isää, kiitän myös teitä Ilpoisten piiri. Esimerkiksi tiedon sanat, olkapää paranee, minulla on ollut pitkäaikainen kipu, siinä on nyt parempi. Myös tiedon sanat, alaleuan alueella, ihottuma paranee, oli todella kipeää. Pitkät ikenet olivat kipeät, joo. Nyt ovat paremmat, kiitos Jeesus. Ja on toinenkin sama aihepiiri, kipua leuossa. Minulla on ollut kipua leuoissa. Tämä on ollut pitempi prosessi, mutta Ilpoisten piirin ystäväni rukouksessa näki Jeesuksen kädet, jotka koskettivat leukaani. Rukouksen jälkeen kipu helpotti lisää ja yön jälkeen aamulla se oli vielä parempi. Ja kiitos Herralle myös sain sitten hyviä hoitoohjeita jatkossa, jotta tämä parantuminen säilyisi. Amen. Kiitos Herra. Ja kiitos Herra, että järjestit erikoislääkärin ajan niin nopeasti. Ja että hoito löytyi. Ilmestyi todella aika viime hetkellä. Aamen, kiitos Herralle. Ja sitten Ritva on pyörrytti kovasti, kun täällä rukoiltiin, niin Jeesus auttoi. Nyt ei enää huimaus vaivaa. Ja sitten on aivan liikuttava kiitosaihe. Mikäli mä nyt itse tiedän lapsenlapsestani, niin varmaan ekaluokalla tai jo päiväkodissa, esikoulussa on oppinut jo kirjoittamaan ja hän on tähän kirjoittanut, että kiitos Jumala. Todella liikuttavaa, kun saa näin pieneltä nuorelta kiitosaiheen tänne meidän Ilpoisten piirin laatikkoon. Ja tuossa viikonloppuna oli parissa hengellisessä tilaisuudessa ja ajattelin, että kerron senkin tässä kiitosaiheena, että siellä oli useita ystäviä, jotka eivät ole lähettänytkään sitä varsinaista kiitosaihetta, mutta Herra oli koskettanut erilaisia kipuja, oli parantunut ja myöskin erilaisia muita ihan käytännönkin asioita. Ja he nauttivat
sitä, että näitä ohjelmia lähetetään. Ja kiitos ja kunnia annetaan Jeesukselle, ja tämä saakoon meitä vaan edelleenkin laittamaan hänelle viestejä, ja kiitetään sitten jo, että niistä tulee kiitosaiheita. Ja annetaan hänelle kiitos taputtaen. Kiitos Maarit. Todellakin on paljon aihetta kiittää. Tässä on tullut niin paljon hyviä asioita, ja ne on jotenkin mennyt yhteenkin tässä. Mä luin Matteuksen evankeliumin 10. luvusta tässä alussa tänään, ja ajattelin vähän muutama ajatus sen jälkeen siellä siitä, mistä mä luin, että se loppui siihen, että työmies on ruokansa ansainnut. Eli tässä oli tämmöisiä ohjeita, matkaohjeita apostoleille, ja jotenkin mä koen, että ne olisi meillekin ihan hyvä käyttäjä. Ne on tullut kyllä tässä esille sekä Mikon puheessa että Ullan puheessa. Se, mikä on myös mun mielestä tullut esille tänään, niin on ollut se, että jotenkin me monta kertaa ajatellaan, että meillä on suurempi jotenkin, tai niin kuin se, miten me toimitaan, niin vaikuttaa jotenkin Jumalan toimintaan. Ja jotenkin Mikkoonkin puheessa niin se tuli esille, että ei se niin ihan mene. Että Jumala on riippumaton meidän teoista. Että Jumala toimii, puhuttiin oikeudenmukaisuudesta. Jumala ei ole tälleen niin kuin inhimillisesti ajatellen oikeudenmukainen, vaan hän on armollinen. Ja siinä on valtava ero. Me ihmiset ajatellaan oikeudenmukaisuutta hyvin terävästi ja jyrkästi. Ja tämä on niinku semmoinen ongelma. Luen tästä samasta Matteus 10, vähän tuosta jae 11. Siellä sanotaan, että kun nämä apostolit siis lähtee matkaan ja parantaa sairaita ja herättää kuolleita ja niin poispäin, niin siellä sanotaan näin. Jeesus sanoi, että kun tulette johonkin kaupunkiin tai kylään, ottakaa selvää, kuka siellä on käyntinne arvoinen. Ja sitten me ajatellaan helposti, että kuka on sen arvoinen, ketkä on ne hyvät ihmiset. Mutta kun eihän Jeesus tullut täydellisiä varten, vaan syntisiä varten. Eli kuka on arvollinen? Me ollaan kaikki arvollisia. Ja niin, jääkää hänen luokseen, kunnes lähdette paikkakunnalta. Ja kun menette talon, toivottakaa sille rauhaa. Se on meidän tehtävä. On talo mikä tahansa, on se tilanne, mitä me kohtaamme, mikä tahansa. Toivottakaa rauhaa. Ei ole meidän asia niin kuin tarkistaa, että onko tämä nyt sen arvoinen. Jos talo on sen arvoinen, tulkoon sille teidän rauhanne. Jumala hoitaa loput. Meidän tehtävä on toivottaa rauhaa. Ei mitään muuta. Ei arvioida, ei arvostella, vaan toivottaa rauhaa. Jumala hoitaa loput. Koska jos se ei ole sen arvoinen, niin sit käy huonosti. Mutta nyt ruvetaan lähestymään loppua, ja se tarkoittaa, että tähän otetaan nyt loppurukous. Ja mä pyydän tänne Mikko ja Maarit rukoilemaan tähän loppuun, ja sen jälkeen muutama yhteislaulu. Tässä on tämmöinen laatikko, missä on perinteisesti nämä rukousaiheet, ja me rukoillaan näitä yhdessä. Ja haluatko sä, Maarit, vaikka aloittaa? Rakas Jeesus, me nostamme nämä tähän kirjoitetut rukousaiheet ihan jokaisen, jonka sinä kaikki näkevänä ja tietävänä jo etukäteen olet tiennyt. Ja myöskin jokaisen, joka on kirjoittanut nämä rukoukset, me nostetaan myöskin heidät. Ja
Kiitos siitä, että on tämä rukouksen etuoikeus. Sinä olet sen asettanut ja sinusta on ilo vastata näihin rukouspyyntöihin. Ja kiitos siitä, että kaikella on aikansa, niin kuin sinun sana sanoo. Ja Herra, me tässä todella pyydämme, että se pelko ja ahdistus, mikä usein on näiden rukousaiheiden takana, ja se odotus ja monesti pettymyskin, kun uudelleen ja uudelleen saa lähestyä sinua näillä aiheilla, että tämä ei tulisi millään lailla semmoiseksi kompaksi lukoksi, vaan se poistuu, Herra, sinä olet vapauttaja, että tällaiset kahleet poistuu. Ja laitoit tämän rukousaiheen, että voit kokea nyt, että olet täysin vapaa, että voit täysin jättää aiheesi Herralle ja kokea, miten Pyhä Henki haluaa koskettaa, avata sinun sydämesi ja antaa sinulle rakkauden ja uskon oikein häntä kohtaan niin, että saat kokea sitä, että hän on todella kuullut sinun rukouksesi ja siihen tullaan vastamaan Jeesuksen veren tähden. Amen. Mulla on tämä Jeremia 2:9-10 eteenpäin. Sillä näin sanoo Herra, vasta kun ne 70 paapelin vuotta ovat täyttyneet, minä katson teidän puoleenne ja panen täytäntöön teitä kohtaan hyvän lupaukseni ja palautan teidät tähän paikkaan, sillä minä tunnen ajatukseni ja suunnitelmani, jotka minulla on teitä kohtaan, sanoo Herra, rauhan shalomin eikä turmion ajatukset, suunnitelmat, minä annan teille tulevaisuuden toivon. Sitten mitä Maarit äsken rukoili, silloin te huudatte minua avuksenne, tulette ja rukoilette minua, ja minä kuulen teitä. Te etsitte minua ja löydätte minut, kun te etsitte minua kaikesta sydämestänne. Ja sitten vielä lopuksi ihminen lupaus, ja niin minä annan teidän löytää itseni. Herra, kiitos siitä, että sä todella... Kun mä olin tuolla penkillä ennen tätä, niin mä näin semmoisen kuvan, että se voi olla kuvaruutujen tykönä, niin jollain oli semmoinen hengellinen kuurous. Voi olla pitkä aikakin, että on hiljaisuutta ja se voi olla erämaata ja monta kertaa, kun oma elämässä kova tarve on, niin silloin kun just tarttis Herra kuulla sinua, niin voi olla se Herra täydellisesti hiljaa, mutta tästä mitä mä näin, niin se oli aivan kuin semmoista pumpulitukkoa siellä hengellisissä korvakäytävissä. Ja mä koen, että jotenkin tämmöiset sanat, että Herra on semmoisessa prosessissa, että hän ottaa sitä vaikkua tai pumpulitukkoa pois sun korvastasi niin, että sä kuulet hänen äänensä. Jotenkin mä koen, että voi olla taustalla niin kuin voimakas, auktoriteettisia ihmisiä ja pelkää, että Herrakin on semmoinen jyrisevä ukkonen tuolla, mutta Herra haluaa ilmaista sinulle ystäväni. Jotenkin mä koen erityisesti tyttäreni, että hänen äänensä on laupeas ja rakastava ja hän tahtoo sinulle hyvää ja hän vetää. Ja jotenkin mä koen semmoinen, että kun hän vetää sinua puoleesi, niin saat nähdä, miten sinun perhekunnassakin tapahtuu muutoksia. Ja sitten mä näen jotenkin kuvan, että Herra otti öljysarven ja vuodatti öljyä sun päällesi. Se oli parantavaa öljyä sielun sisäisiin haavoihin ja kipuihin. Ja samalla siinä oli iloöljyä sinulle, joka olet ollut pitkään murheellinen. Kiitos Herra, miten sä kohtaat. Ja Herra, mä pyydän vielä, että kun tämä on sinun mahdollisuuksisi ilta, niin mikä tahansa on mahdollista. Soili joskus on pyytänyt, että laita siihen kipeään paikkaan käteesi, niin me pyydetään Herra sun sanasi mukaan, että he laittoivat kätensä sairasten päälle ja he paranivat. Ja mä kiitän myös sun auktoriteetista vapauttaa Herra sun valtavassa nimessä. Kiitos, että tapahtuu parantumista, vapautumisia ja pelastumisia, kaikkea sitä hyvää, mitä Herra sinä haluat tehdä. Jeesuksen kalliissa nimessä. Ja sitten mä koen vielä yhden asian, että sinulle
joka koette, että Herra ei puhu sulle. Herra puhuu tuolle naapurille ja tuolle naapurille, mutta minulle Herra ei puhu ollenkaan. Niin mä koen tämmöisen kehotuksen, että ystävä, jos sulla on liian kiire vauhti, niin pysähdy ja kuuntele, ota sanaa ja ala sieltä kaivamaan ja Pyhä Henki voi rupea uudella tavalla kohtaamaan ja ilmestymään Jeesuksen kalliissa nimessä. Aamen. Joo, Herra, sä näet nämä kaikki rukouspyynnöt, mitä on tässä laatikossa niin kuin ihmiset nyt tuonut. Ja Herra, sä oot tietoinen kaikista ihmisten rukouksista jo ennen kuin ne on niin kuin laitettu lapulle tai kerrottu sulle. Sä oot tietoinen meistä kaikesta meidän elämässä. Ja Herra, jotenkin mä haluan nyt kiittää siitä, että kaikki nämä ihmiset, jotka on pyytänyt rukousapua, niin he on niin kuin rohjennut ja halunnut kääntyä sun puoleen. Se on valtava asia, että ihmisellä on tämä luottamus sinuun, Herra. Ja se on myös sinun tekojasi. Herra, sä oot saanut ihmisen istutettua semmoisen siemenen, joka kasvaa ja joka on semmoinen niin kuin kantava ja semmoinen niin kuin voimakas ja varma tieto siitä, että Herra, sä olet ja sä voit. Kiitos Herra siitä, että sä toimit näiden kaikkien ihmisten elämässä ja auta heitä selviämään arjesta, auta heitä selviämään ongelmista. On ne ongelmat sitten henkilökohtaisia, suhdeongelmia, taloudellisia ongelmia tai ihan mitä vaan. Sairautta, elämän muita vaikeuksia. Niin Herra, auta heitä näissä ongelmissa ja lohduta heitä ja anna niitä sitä voimaa jaksaa eteenpäin. Herra, sitä voimaa meissä itsessä ei aina ole. Se jotenkin häviää ja kuivuu kasaan. Kaikki se oma toimisuus ja se oma yrittäminen. Joskus se ei vaan riitä, Herra. Ja me rukoillaan, Herra, että täytä nämä ihmiset sillä tiedolla ja sillä varmuudella, että kaikki nämä asiat, mitä he rukoilevat, sä kuulet ne. Sä kuulet ne ja sä toimit heidän elämässä. Joskus me rukoillaan, Herra, semmoisia asioita, mikä ei ole hyvä meille. Ja se on sun hyvyyttä, että sä et toteuta niitä asioita. Se on myös semmoinen armollisuus sinulta, Herra. Kiitos, Herra, että sä toimit ja ilmoitat itsestäsi näille ihmisille tänä iltana. Rukoillaan vielä Herran siunaus yhdessä. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastukoon kasvonsa teille ja olkoon meille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa meille, meidän puolemme, ja antakoon meille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Me jatketaan muutamalla laululla tässä, ja sen jälkeen on sitten rukouspalvelu. En ole ihan varma, kuka täällä toimii sitten rukouspalvelijana, mutta kyllä niitä aina on, että tervetuloa tänne sitten näiden laulujen jälkeen. Ja kuoro, olkaa hyvä.